Sandud Oy on osa Elekster-konsernia ja sen tuoteportfolioon kuuluvat kuluttajatuotteet, kuten Finturf-ovimatot sekä Sandud-tapetit. Sanduddilla on juuret tapetin valmistamisessa jo vuodesta 1885 lähtien, ja vuosien saatossa tuoteportfolioon on otettu kotimaisia Finturf-mattotuotteita sekä ulkomaisia kura- ja terassimattoja. Finturf-ovimatot valmistetaan Elekster Oyj:n tehtaalla, joka sijaitsee Reisjärvellä noin 450 kilometriä Helsingistä pohjoiseen. Korkealaatuiset Finturf-maton valmistuslinjat ovat täysin Elekster-konsernin käsialaa. Eleksterin ruohomatot valmistetaan Reisjärven tehtaalla. Valmistuslinjat ovat luotettavia, korkeasti automatisoituja sekä kustannustehokkaita. Ruohomaton valmistusmenetelmä on jatkuvatoiminen ekstruusio. Käytännössä raaka-aine puristetaan suuttimen läpi pyörivään muottirumpuun. Muottirummun hitaasti pyöriessä sulamuovi jähmettyy maton muotoon ja liukuestepohja laminoidaan samalla kiinni maton pohjaan. Sitten matto vedetään rummulta irti ja prosessi jatkuu karvan muotoiluun ja reunanauhojen leikkuuseen. Tämän jälkeen matto on valmis leikattavaksi haluttuun palakokoon tai rulliksi. Emme ole automatisoineet maton pakkaamista siitä syystä, että manuaalisesti pakattaessa jokainen matonpala ja metri voidaan vielä tarkastaa fyysisesti. Maton pääraaka-aineena käytämme kierrätettyä, valikoitua ja testattua polyeteeniä. Käytämme mattotuotteiden valmistuksesta ylitsejäävän hukan 100% uudelleen. Finturf-matto itsessään on täysin kierrätyskelpoinen. Erityistä huomiota on kiinnitetty Finturf-maton käyttöturvallisuuteen. Matossa on liukumista estävä ja kitkaa lisäävä liukuestepohja. Maton pohjassa on lisäksi leikkaamista helpottavat leikkausviivat. Standardivärejä on 15 ja myös asiakaskohtaiset värit ovat mahdollisia. Finturf-matot on valmistettu kierrätykseen soveltuvasta polyeteenistä, jossa on UV-suoja. Finturf on ympäristöystävällinen tuote ja täyttää tämän päivän vaatimukset muun muassa REACH-asetuksen osalta. Matto on testattu kolmannen osapuolen laboratoriossa. Testituloksen mukaan Finturf-matossa ei ole haitallisia aineita ja se täyttää kansainväliset laatustandardit. Finturf-ovimattoja voidaan käyttää sekä yksityisissä että julkisissa rakennuksissa, esimerkiksi ulko-ovella tai sisätiloissa, oven edessä, käytävillä ja terasseilla. Finturf-mattoja on saatavissa rullina ja paloina. Mattolaatuja on useita, muun muassa vahvikeverkolla vahvistettu matto. Nukkakorkeudet ovat 10 mm 16 mm saakka. Finturf-ovimatot kestävät skandinaaviset sääolosuhteet kuin myös Meksikon pahtavan auringon. Kulutuksen kesto on siis huippuluokkaa. Kuntotestissä Finturf-matto sai arvosanan 4,7 asteikolla 1-5, arvon 5 ollessa paras. Finturf-mattoja on viety noin 40 maahan maailmassa, joka maanosaan aina Japanista Meksikoon asti. Finturf-mattoliiketoiminta on ollut osa Tuomo Halonen Oy:n toimintaa 1980-luvun lopussa. Tuomo Halonen Oy muutti nimensä Eleksteriksi ja listautui Helsingin pörssiin 18.1.1989. Sandud Oy liitettiin osaksi Elekster-konsernia ja se keskittyi valmistamaan Finturf-ovimattoja sekä Sandud-tapetteja. Konsernin emoyhtiö Elekster Oyj valmistaa meijeriteollisuuteen iskokuumennetun maidon prosessointi- ja aseptisia pakkauslinjoja ja niihin liittyviä ekologisia pakkausmateriaaleja maailmanlaajuisesti. Yli 90% konsernin liikevaihdosta tulee viennistä.